Okei, nyt tulee tutoriaali, miten te saatte tavallaan niinku satoja ilmaisia pelejä, jopa tuhansia helpostikin yli. Ekana te avaatte Googlen tai jonkun tällaisen, millä pystyy hakemaan eri juttuja. Sitten kirjoitatte Hydra Launcher GitHub ja sitten painatte Enteri. Sitten otatte tämän ekan linkin ja painatte sitä. Ja kun te olette täällä sivulla, niin ladatkaa tää Hydra Launcher -3.5.2-setup.exe. Painakaa sitä ja sit se alkaa lataamaan teillä. Mä voin vielä demonstroida miten se toimii, kun mä oon ladannut tän, mutta ihan sama. Nyt te teette silleen, odotatte hetken aikaa, että se lataa. Niin kuin mulla se on ladannut niin kuin jo, teillä saattaa kestää vähän kauemmin, kun mulla on vähän ihan hyvä netti, niin panitte Windows E-näppäintä samaan aikaan, tai sitten te voitte mennä vaan manuaalisesti täältä tätä keltaa sinistä juttua, painakaa, sen nimi on resurssihallinta, avakkaa se, sitten painakaa ladatut tiedostot, ja avakkaa Hydra Launcher, se sama minkä sä ladasitte, sitten avaa se, sitten paina vain minulle ja tässä on mun nimi. Ja sit painakka seuraava. Ja tästä voitte laittaa, että mihin se asentaa se Hydra. Ja sit painakaa vaan asennaa vaikka mutta kun tää on vieläkin asentaa, niin te voitte vaan odottaa ja tehdä jotain. Ihan sama mitä. Ja sit painakaa valmis. Sitten siinä kestää hetki. Ja se käynnistää tähän Hydra. Mulla on täällä käyttäjä tehtyä kaikkea. Ja täällä on ihan siis ehkä jopa satoja tuhansia pelejä. Ihan niinku näin. Mutta ennen sitä kun mä lopetan tämän videon, niin teidän pitää mennä settings. Painakaa tätä. Sitten painakaa download sources. Sitten mä laitan nopeasti linkin sinne WhatsAppiin, joka on silleen, että Hydra. Teidän ei tarvitse mennä tänne, mutta mä voin lähettää linkin sinne. Tai sitten voitte vaan hakea, hakekaa Googlesta Hydra Download Sources ja painakaa Enteriä ja sitten painakaa ekaa linkkiä. Sitten tässä lataa. Tää on ihan oikein, mutta tää on vähän muuttunut. Painakaa installa ja painakaa avaa. Ja sitten se laittaa jo ja painakaa import. Tehkää ihan jokaisen näihin, että saatte eniten pelejä. Ihan jokaisen näihin. Painakaa installa koko ajan se sama tahtia, niin siihen on sitten, että teillä on kaikkia. Muistakaa vielä tarkistaa, että teillä on nämä kaikki. Koska esimerkiksi nyt mullakaan ei taida olla ihan kaikkia, koska tänne on saattanut tulla lisää. Niin onkin tullut lisää. Ja siis tää on tosi hyvä tällainen, jos te haluat käyttää rahaa paljon peleihin, niin tää on tosi hyvä. Ja tää on välillä tää Hydra vähän hidas, että joskus tää saattaa kaatua tai jotain, mutta ei anneta se haittaa. Nyt painakaa vaan katalogue, sitten hakekaa täältä vaikka Firework ja sitten Mania on täällä, Frenzy, Fireworks Show VR. Firework Mania esimerkiksi on täällä. Missä se nyt on? Täällä on Firework Simulator. Sitten täällä on siis ihan sairaasti pelejä. Te voitte vaikka sammuttaa tämän sivuja nyt. Te voitte laittaa ihan mitä te haluatte. Vaikka Raftin. Tai sitten vaikka Superpunk. Ihan sama mitä. Vaikka niinku, tämä ei siis kaikki nämä pelit pitäisi toimia ja mä nyt siis näytän vaikka johonkin peliin. Vaikka sit kun te haluatte lataa, niin panitte vaan sitä silleen vaikka, mä otan nyt vaikka tän. Painakaa sitä, painakaa download ja sit ottakaa joku näistä vaikka Repack Games, niin kuin mäkin, no se ei oo. Niin painakaa sitä, mikä toimii ja sit painakaa Change. Sitten mä laitan itse täältä tällaisen. Mut teen ei oo pakko, te voitte vaan painaa download no. Niinku tehkää, varmistakaa, että tuo juttu oli tuossa päällä, koska muuten se on vähän vaikea ja nyt se niinku lataa ja odotatte vaan, että se lataa ja siis näytän miten tää toimii. Joo, odottakaa, mä nopee laitan tätä ladannut.
aloitetaan tuota peliä, niin mä vaikka nyt menen johonkin, ottakaa, menen vaikka johonkin pelin, mitä mulla ei nyt ole ladattu, vaikka tähän. Ja nyt leikistä mulla olisi tää peli ja mä painan niinku select. Ja sitten valikkaa täältä se juttu, minkä te valittitte siinä latausvaiheessa. Jos teillä olisi ladatut tiedostotte, no mulla olisi nyt tää, jos mä otan silleen täältä. Ja mä otan nyt vaikka, että tää olisi leikisti Hello Neighbor, mä avaan sen ja otan Hello Neighbor. Ja se on jossain peleissä eri lailla ja sitten painakaa vaan, että vaikka Create Desktop Shortcut, jos te haluatte, että se on tässä näytöllä. Painatte Rust ja painatte vaan play ja se miten se toimii. Siinä oli video tältä kertaa. Nähdään seuraavassa videossa.